Robotti on ja tahdon rukata. Voisko joku minut ohjelmoida? No kai se käsi käy, kai se käy. Oikea käsi kytketty. Sinä paska on ja tahdon rukata. Voisko joku tyrpät minut katkaista? No kai se käy, kai se käy. Pää irti. Ha ha ha, ha ha ha. Hauskaa on, hauskaa on. Hillittömä hervoton ripuli, hervotoma hillitön ripuli. En pysy paikoillaan sekuntiakaan. Minkäs tee, kun takapuoli vahvistaa? Minkäs tee, kun reilu? Minkäs tee, eihän tälle voi yhtään mitään. Vaikka naapuri huutaa ja haukkuu, silti läski paukkuu. Mut peppua mä paukuttaa, aamuin illoin saa. Panna jalalla leijona niskasta ja pakaroista. No silloin kun kukaan ei kurki tahdon vaivikkaa ja salaa. Koipea vaihtaa. Isä varmaan haluaa leijona koettaa. Siitä halpaa huvia saa. Ja sinne vai katsomaan, kuinka isä riputtaa. Menen töihin tai merirosvot vedetään supaa. Muovilla piolla.